onko MH-kuvaus sulle tuttu? Sanotaan, että mä oon kattanut parin kaverin koiran videot ja no niin. Kaveri on toinen. Selvä. Hyvä. Hyvä. Sä oot hajulla, eli joo, se auttaa jo paljon. Ja mä neuvon tässä koko testin ajan, edetään sen mukaan. Mä vähän lainaisin sun koiraasi. Jää siihen odottaa. Minä vähän silittelisin. Pidä tuosta Tiinan päästä kiinni. No niin. Ruvetaan leikkimään. Eli sä saat ottaa sen taluttimen nyt irti. Pidä kaulapannasta kiinni. Sieltä. Mä annan sulle, heitä se remmi tonne, niin se jää jalkoihin. Mulla on täällä tämmönen koiran kokoinen leikkipatukka. Päästät koiran irti, kun mä annan sulle tän lelun, päästät koiran irti, vedät kaksi kertaa maata myöden sitä lelua. Ja heität sen mulle, mä heitän sen takaisin sulle. Ja taas heität. Ole hyvä. Päästä ensin koira irti, sitten vedä maata pitkin. Ja heität. Sen lelun. Tehdään uudestaan samanlainen leikki. Ihan siitä vaan jatka. Kaksi kertaa maata myöden ja heität mulle. Koputa vähän sitä. Putsu vaan. Putsi! Putsi! Jatka vaan. Ja hei. Nyt voit putsua sen. Pidä kaulapannasta vähän kiinni. Hyvä. Pidä hetki kiinni. Katsotaan, leikkiikö se mun kanssa, niin päästä irti. Mä saanut nyt leikkikaveri. Kutsu vaan koirasi. Sitten otetaan siihen hihnaan. Noi. Ja me siirrytään. Tähän ensin. Nyt näet tuossa, jos näkyy vielä, tien laidassa on sellainen maaliviiva, tuo pinkki viiva. Ah, tuossa tien tällä puolella. Tien tällä kyllä. Laidalla. Joo, aurinko tulee niin kuulosti sinne. Niin. Me kävellään, tai sä kävelet siihen, katsot suoraan tonne eteenpäin. Joo. Ja tuonne punaisten merkkien kohdalle. Joo. Mä, silloin kun mä sanon sulle askel irti, lasket siitä hihnan toisesta päästä irti, otat askeleen eteenpäin. Annat sen... Eli ensin hihna ja sitten askeleen. Kyllä. Eteenpäin. Annat sen hihnan tai sen liukua sieltä, että päästetään koira irti. Odota ihan hetki, mitä on valmiin. Sä voit tulla tähän sen koiran kanssa. Saadaan parempi liikki. Eli nyt sä voit kävellä sinne viivalle. Pysähdyt siihen. Thank you.
Se nimittäin tuo hihna pysäytti sen, se ei luistanut tuolta pannan alta. Katsotaan, että se menee oikein siihen niskan päälle. Mennään se kattoon, mitä siellä menee. Katsoa, että se ei ole sen kaulapanna jotenkin siinä soljella. Tähän ensin. Sitten mä otan muuta sen taluttimen ja otan sä sieltä kaulapannan alta kiinni. Ja nyt katso tarkkaan, että sun sormet on siellä sillä, ettei sen karvat ole siellä välissä. Ota kahdella sormella. Ja ota mieluummin sieltä ihan niskan päältä. Joo. Sieltä. Sitten täytyy kävellä siihen viivalle. Liina. Joo. Ja me käytetään sitä liinaa sittenkin. Katsotaan, onko se kaulapanta jotenkin. Katsotaan, onko siinä kaulapannassa semmoista, semmoista, mihin laitetaan toi... On semmoinen lenkki. Lutsi, tuupa tänne. Laitetaan siihen. Pelastava enkeli saa. Sitten laittaa vaan mahdollisimman vähän sen toisen päälle. Joo. Sitten se pääsee. Nyt ota tää pää käteen ja nyt sitten pidät tosta. Joo. Ja sä voisit vielä kärlyydä sen. Eiku siis sillä aika... Noin, kärlyy nyt se mikä sulla on sen pää nyt sitten käteen. Joo. No niin. Ei. No. Hyvä. Uusi yritys. Hyvä, tupa. Paikassa niin pyydä lähettää sen liikkeelle. Tällä saman tien. Ovia ja katso suoraan eteen. Lasken eteenpäin.
sitten Annen perässä tuohon sinne. Askel irti. Askel eteenpäin. Päästä. Pidät se hihnan siellä. Ota pari askelta eteenpäin ja pysähdy siihen. Kiitos. Voit kutsua koira. Ja pysähdy, katsot vaan sitä haalaria. Että tosta kuun välistä tai tosta noin, vaan te varat noita kiinni. Jotenkin reipas askel, suoraan kohti tuota haalaria. Pysähdy heti, kun se pomppaa sieltä etupuolelta. Ota askel kohti sitä haalaria. Mene ihan se haalari eteen seisomaan. Kyykisty siihen eteen, ala kutsuun koiraa, mutta katsele vaan sitä haalaria. Kutsu koiraa siellä. Älä koske siihen haalariin. Kutsu koiraa sinne. Houkuttele sinne. Yritä houkutella, että se haistelisi sitä haalaria ja tutustuisi siihen, mikä se on. Hyvä. Hyvä kehu. Onko se haistanut sitä haalaria? Se on muutama sentin päästä käynyt. Joo, se riittää. Hyvä. Joo, tuu vaan tänne sinne. Noin, tuu vaan tänne takaisin. Nyt me tehdään kaksi ohitusta. Ihan pitkä hihna, se on hihnan päästä kiinni. Reipas kävelyvauhti. Oikealta puolelta ovi, ihan läheltä haalaria kävely ohi. Kuinka lähellä haalaria? Läheltä kuin se koira on todennäköisesti niin kuin sillä puolella. Just, joo. Eli oikealta puolen ohi käyttöä päässä kääntymässä siellä polku loppuu, takaisin toiselta puolelta. Mitä mä sitten teen, jos olisi menossa haalarin toiselta puolelta? No sit päästä irti siitä, tiputat sen hinnan irti ja kuljet sen toisella puolella. Sama juttu, jos se kiertää puolella. Ja palaan toista puolella. Just. No niin, saatte mennä. Eipas päivä kävely.
tästä sä näet tuon pinkin viiva. Minä kerään nyt sen hihnan. Otan vasempaan käteen, puoli pitkä. Eli ainakin tohon asti. Nyt tommonen nippu. Koira on sun vasemmalla puolella. Kävelet sitä viivaa myöden, ja kun se räminä kuuluu. Niin sitten tiputa käännyn. Hihna kädestäs ja käännyt saman tien kattoon sitä laitetta. Hyvä, saa mennä. Käänny laitetta kohti itse. Ota askel kohti sitä laitetta. Mene ihan sen laitteen eteen seisomaan. Kyykistys sinne, ala kutsuun koiraa samalla, mutta katsot vaan sitä laitetta. En koske siihen. Eikö kutsu? Joo, älä koske sitä. Kutsilla. Kutsu koiraa kutsilla. Sinne. Houkuttele sitä. Joo. Voit näyttää sitä laitetta sille. Rapsutella maata sen laitteen sitä ihan siitä alkaa. Hyvä. Hienosti kehu sitä. Joo, voitte tulla tänne. Hyvä. Ja sitten toinen samanlainen lenkki. Nyt lenkkeillään täällä ihanassa auringossa. Odota. Ota se oksa siitä hihnasta pois. Aloitetaanko me alusta siitä vai jatketaan? Ei, jatka siitä vaan. Kyllä. Mieluummin niin. Hyvä. Jatketaan tästä penkkien välistä. Niin
Lutsi, mennään. Noin, ota se sitäkin aavelta hukkuu. Lutsi, tule. Mennään. Kutsu sitä, houkuttele sinne kattomaan sitä aavelta. Houkuttele Lutsi, sitä siitä. Tule. Nyt sä voit ottaa sitten oman lelun sieltä ja mennä tuon vähän alemmaksi tuota tietä sinne. Pidä koira liikkeessä, ään täällä käytä. 4 tassua maassa. Pidä koko ajan liikkeä tällä lelulla sen kanssa. Pidä liikkeessä sen nyt oikein. Tätä leikkiä vaan, liiku itsekin eteen. Pistä lelu piiloon. Ja sit kävele vähän matkaa sitä alamäkeä ja käänny seisomaan tänne. Saat sieltä hihnan päästä kiinni. Hyvä, käänny siinä. Kävelepä vähän sinne ihan ympärillä yksi. Kävele takaisin päin. Hyvä, voit ottaa sen lelun esiin. Juu. Leikkiä sen valton ohi. Niin. Joo, mä luulen, että isoin ongelma taisi olla toi panta ja kummallinen liina. Joo, ei tässä kauhean isoja ongelmia ollut kaiken kaikkiaan. Mitä sä oot noin niinku muuten mieltä? Oliko se sun koira, kenen kanssa olit, vai tuliko tuossa vieraskoira matkaa portilla? Sanotaan, että siis oli mun koira. Joo. Sen huomasi sittenkin, täällä on nyt niin kuin 1,5 kuukautta juoksusta. Aha. Niin mun mielestä se reagoi asioihin silloin niin kuin... Niin kuin vähän niin kuin valeraskaana olisi vai? No ehkä pikkasen silleen, mutta siis sanotaan, että se reagoi niin kuin järeemmin. Aha, okei, okay, joo. Selvä. Muuten oli oma itse leikkihalu, oli ihmisiin suhtautuminen. Sanotaan näin, että ehkä niin kuin tuossa yleisöä kiertäessä niin kuin ei täysin oma itsensä, koska veikkaan, että normisti tämä koira on ylisosiaalinen. Okei, okay, selvä. No, mutta sekin, jos juoksuhan tietysti voi vaikuttaa semmoiseen aina. Mennään sitten paperilla, katsotaan vähän mitä me tänään nähtiin. Tänään nähtiin tästä kaunottaresta, italialaisesta kaunottaresta, onko se Graviter? Tosiaan ne koira joo, sehän nähtiin samaa mieltä mitä itsekin olit, että tykkää kyllä vieraista, niin ottaa kontaktia siihen, siihen ja lähtee mukaan ihan kiinnostuneena, kun testin ohjaa ottaa mukaan. Hyppää ja katsoo ja silmiin ottaa kontaktia ja muuta, että sillä ei ole vieraita ihmisiä vastaan. No toisaalta tämä koira on mennyt näyttelykehässä vieraan ohjaajan kanssa, kun mä oon toisen koiran niin, kanssa samassa niin kehässä. Joo. Että... Se on tottunut siihen, että joo. Antaa itse käsitellä, siinä sen ei kauheasti sen enempää syvennästä kontaktia, täysin sieltä se. Leikkihaluahan sillä, me nähtiin kyllä että sillä on sitä leikkiä. Että sillä voisi olla enemmänkin, mitä tänään näytti, tämä on tietysti arvailua. On, sillä on.
se näkyi siinä ensimmäisessä leikissä enemmän tässä, se pikkusen oli, vaikuttanut tää sen verran, että se paineistui ja se ei sitten ihan lopussa enää ollut innostunut niin paljon, mutta kävi kuitenkin haistamassa leikkiä sinne, että vähän kiinnosti vielä. Ja tällä leikkiä niin kiinnosti sitä kyllä kovasti niin kauan kuin se liikkui siellä. Mutta sitten, ja pientähän siinä tuli sitä akreekin, sitten pikkusen piti sitä kommentoida. Mutta sen jälkeen sitten ei enää, kun irti pääsi ja muuta, niin sai siellä leikkiä itseksensä. Ja sitä leikkiä on tänään ollut vähän tylsää. Onneksi sun koira kävi siellä pyörähtymässä. Saa siellä ihan omia keimejä pelata. Saalista viettiä ei tänään nähty. Se on kanssa aika kaukana toi, mikä menee. Ja enemmän se kiinnitti sitten, katteli sua, että voiko mä mennä ja mitä sitä nyt tarkoittaa. Joo, ja mä että tossa oli ongelma sillä sen liiran ja pannan kanssa kummallakin kertaa. Ekalla kertaa se kaatui ja tokalla kertaa se ei irronnut riittävän helposti. Joo, ja sitten ei se kauhean innokkaan se ollut menossakaan. Että. Eiköhän se välttämättä huono asia. Vai mitä? Se on kivempi, että jokaisen oravan perään juoksi. Sitten kun ruvetaan pelottelee, päästään tuonne. Niin no sitten tuossa sen verran vielä tuossa, kun pitää rauhassa olla sun kanssa, niin sehän on rauhassa sun kanssa. Sen verran ei nukahda siihen, kattelee ympäristöä, mutta se seisoo aika lailla patsaana siinä vieressä. Sehän on oikeastaan itselle se kaikkein hassuin, kun ei yhtään tiedä, mitä se tekee. Niin, ei niin, kun ei saa katsella sitä. Sitten kun ruvettiin pelottelemaan, niin onnistuttiin me sitä pelästyttään joo. Pientä maailmaa vähän järkytettiin. Ensimmäisellä kerralla haalariin sehän ei kääntänyt katsetta pois, että se ei jättänyt selkänsä taakse sitä, vaan se piti silmällä sitä. Sitten tuossa äänellä, niin sitten se pakeni, mutta ei kauhean kauas mennyt tää alle 5 metriä. Ja jäi sinne sitten vähän kattelemaan. Joo, sehän oli niin siinä sivussa, että mä itse asiassa näin sen silmänurkasta. Joo, niin, että kyllä. Akre ei siellä tullut yhtään. Sitten uteliaisuudella, niin tarvii sun apujas ja ottaa sun avut vastaan. Kun sä oot siellä perillä ja kutsut sitä, niin tulee hätä sitten sinne. Kun sä kerrot, mitä sä näytät sille, että sä katsoo, niin menee katsomaan. Sitten kun on tapahtunut näitä hirvityksiä ja sitten on käyty katsomassa ja tutustumassa, niin sitten katsotaan sitä, mikä on aika tärkeää, että miten se jää sitten päälle. Jääkö päälle vai pystyykö sen sitten unohtamaan, kun sen on, siihen on tutustunut. Niin ääni oli vähän pahempi tänään. Et sitä jäi vähän enemmän. Se joka kerta vaihtoi puolta ja halusi pysyä turvallisen välimatkan päässä siitä äänestä. Mutta sitten taas haalari, niin sen jälkeen kun se oli sen tutustunut, niin ei siinä sitten enää kauheasti ollut mitään. Kiinnostunut se ei niistä ollut, että ei sillä ollut halua mennä tutustumaan, että mikä se oli. Uteliaisuutta ei siinä mielessä enää kauheasti nähty. Sitten kuulin nämä kauheat, tuli kahdesta suunnasta. Kyllä se kovasti yritti kertoa niille, että seis. Yritys oli kova. Et kyllä siellä vähän sitä akrea tuli siinä. Mutta sitten kun se oli koko ajan kuitenkin vähän niin kuin taaksepäin ja oli semmoista niin kuin vähän kontrollia paon välillä se vaihteli sitä koko ajan, mutta kesti se sun takana, ei tarvinnut päästä irti. Joo, hihna, sen mä tunsin, että hihna ei niin kertaakaan, se ei kiristynyt, mutta se vaihto niin kuin ilmeisesti. Ja siellä vähän, sen takia me haluttiin, että sä vaihdat kättäkin, ettei se tule turhaan niin kuin sitä kiristystä niin aikaisin. Se kesti siellä hyvin, tarkkaili niitä, mutta sitten jäi kiinni siihen toiseen. Toinen oli selvästi huomattavasti pahempi. Sitäkin. Oli. Toinen sai nyt sitten tulla, se ajatteli vaan, että sä hoidat sen toisen. Uteliaisuus, niin sitten kun otit hupun pois, että otat sen ihminen, sitten se tuli. Ja itse otti kontaktia heti. Ei tarvinnut AV:n tarjolla kontaktia, vaan kyllä se sitten kävi tutustumassa siitä. Ja toinenkin sama juttu, että kun sä hupun ottanut, niin sitten se rupesi tulla vähemmän pelottavaksi. Se tajus, että siellä on ne ihmiset, mitkä on sen mielestä kivutkin kivoja. Laukaukset, niin kyllähän se niihin reagoi. Ei palannut leikkiin. Mutta sitten kun mietittiin tuossa, että pitäisikö keskeyttää ja ampumiset, mutta sitten katsottiin, että se ei lähtenyt, sillä ei ollut halua lähteä kuitenkaan pois, että se ei kiskunut mihinkään suuntaan, niin päätettiin, että otetaan ensimmäinen passiivinen, no sehän kesti sen ihan hyvin. Reaktio oli pienempi siinä passiivisuudessa, jolloin tosiaankin niin todettiin, että ei se vähän epämukava, mutta ei siinä vielä sellaista pelkoa mitään laukauspaukuarkuutta ole. Kuultiin nimittäin tuolla ne laukaukset. Ensimmäisestä se palautui nopeammin, mutta kyllä se niinku haukkumalla niistä reagoi. Joo. Mutta no totesin, että annan sen niinku tapahtumaan. Joo, ihan hyvä oli, koska todettiin, että ei se ole sille iso ongelma. Vähän epämukava. Mutta selvästi ehkä myöskin, että tottumattomuutta. No, joo. Niin. Ja nythän se on ihan oma itsensä, ei sillä ole minkäännäköistä stressiä havaittavissa. Kättelee vaan sua hakee. Kysyy, että no.
Siellä on siis just se on ihan selvästi sun koira, jolla se on hirveän paljon koko ajan niin kysyy sulta ja hakee sulta kontaktia. On, se on mun koira, mutta se pystyy kyllä tekemään mun läsnä ollessa, niin esimerkiksi menee agilityrataa niin, toisen juu, kanssa. Juu, sen, sillä semmoisia toimintakykyjä riittää siihen. Selvä, kävi tässä enää, ei tarvitse olla uudestaan. Onko jotain kysyttävää? Ei.